Minkälainen kapteeni olet? Positiivinen, kannustava. Siinä ensimmäistä. Jos Nordista ja kotia ei saa ottaa mukaan, niin mikä on sun lempipaikka Helsingissä ja miksi? Tykkään, täällä on montakin itse asiassa semmoista, mitä voisi mainita. Mä tykkään luonnossa olla. Se tuo mun mielestä semmoista rauhaa ja hyvää vastapainoa. Ja se vähän vaihtelee aina, missä tykkää, mutta mä sanoisin vanhan kaupunki ja Porkkalanniemi. Ja se on ehkä semmoinen tällä hetkellä, missä tykkää. Siellä pääsee vähän luontoon ja omiin ajatuksiin ja harrastaa valokuvausta, niin pääsee siellä on hyviä paikkoja myös valokuvata, niin se on ehkä tämmöinen tällä hetkellä. Mikä tekee stadilaisuuden? Ehkä yhteisö mä luulen, että se, että sä tunnet olevassa osa jotain, tunnet kuuluva johonkin, niin mä luulen, että se on iso osa. Että meidän mainoksissa sanotaan asenne, että se on myös vähän osittain sitä. Minkälainen sakkokassa teillä on käytössä? Meillä on lähes aika iso, että se ei vaan ole hirveästi rahaa tällä hetkellä, että meidän sakkokenraali niin ei ole tehnyt asioita hyvin, mutta siis ei varmaan mitään muista poikkea, vaan semmoisesta hölmöilystä ja pienistä virheistä sakotetaan ja sitten niitä käytetään tavallaan joukkueyhteisiin, saattaa olla illallisia tai jotain reissuja, jos on tulossa, niin niihin myös. Ja se on semmoinen hyvä muistutus, opetus, tapa myös, että millä niitä joukkueen yhteisiä sääntöjä, miten niitä noudatetaan ja että niitä myös kunnioitetaan. Tuleeko äkkiseltä mieleen, että ihan älytöntä syytä, että jengi on saanut sakkoa? Ihan älytöntä. Ei ehkä ihan niin kuin tuu heti, niitä on varmaan kyllä, jos vähän miettisi, mutta yksi mun mielestä semmoinen, mitä ei pitäisi ikin tapahtua, niin pelipaita lattialla. Että se on meillä iso sakko, että se on semmoinen asia, mitä pitää arvostaa ja mitä arvostetaan. Ja jos se tiputtaa lattialle, niin sitten tulee. Puistutetaan reippaasti ja mun mielestä se ei pitäisi ikinä tapahtua, mutta niin vaan jotenkin aina tuppaa silloin tällöin käymään. Että se on nyt semmoinen, mikä ihan ekänä tulee tämmöinen mieleen. Ketä kannattaa seurata alkavalla kaudella HIFK:ssä ja miksi? Sanoisin itse asiassa molemmat aika samantyylisiä pelaajia. Teemu Turunen ja Jikka Kangasniemi, huipputaitavia, aika tuommoisia luovia pelaajia ja paljon kiekossa, niin ei voi erehtyä, erät löytää kyllä kentältä ja mä tykkään ainakin, että heitä on todella kiva seurata ja viihdyttäviä pelaajia molemmat. Mikä joukkue voittaa Suomen mestaruuden? Helsingin IFK.